Tervetuloa. Eli hyvää iltapäivää, sanoi mustapartainen mies. Jotenkin näin se meni. Ja mä olen Jouko Hahkio, tulen Nokiasta. Mä olen vielä tuollaisen viikon verran innovaatiomanagerin tittelillä siellä. Sitten on tulevaisuus niin sanotusti paketissa. Ja sitten teen tässä tämmöisen palveluksen firmalle. Esittelen uutta yrityspuhelinta ja minulla on tarkoitus saada entinen alainen hyvä ystäväni tänne, nykyinen hyvä ystäväni tänne mukaan, mutta mulla kävi vähän niin kuin vertain tuon työ, mikä tämä on, kesäteatterin ohjaajalle, että kun Antti Viitala sairastui Kitusen näytelmän pääosasta, niin piti saada sitten joku paikkaamaan ja saatiinkin sitten Brad Pitt tilalle. No, toi ei ihan Brad Pittiltä ehkä näytä, mutta Juha Auvisen tilalle tuli Microsoftilta tämä Mr. Mobile Phone. Vesku, tervetuloa. Antakaa pikkasen aplodeja. Ei liikaa. Se kaveri innostuu vielä, se on ihan väsynyt monen yö valoimisen jälkeen, niin se innostuu vielä. Elikkä ainakin tuo tekniikka on meillä sitten myöskin hallussa. Ja tässähän se sitten lähti liikkeelle. Kuka olisi uskonut 12 vuotta sitten, kun esimerkiksi mä tein IT-vastaavan hommia, niin olisin nauranut itseni tärviölle, jos joku olisi sanonut, että hei, Nokian puhelimessa pyörii Windows joskus. Mutta ei tässä enää hirveästi naurata, että tämä on niin kuin vanha vitsi siinä mielessä, että toimihan toi. Ja noin yleisesti ottaen, niin miten tämä Windows Phone 4.7.5 on otettu vastaan, niin se on otettu vastaan aika hyvin, että tuo kuva on Barcelonasta. Ja siellä oli tupa pullolla, tämä on kaappaus webkamerasta. Vaan ihan random hetkellä otin tuohon presentaatioon mukaan sen kuvan. Ja mä tulen taas kertomaan vähän semmoisia juttuja, mitkä on jo esitetty tuolla Finlandia-talolla, eli jos joku on siellä ollut, niin on kuullut nämä, mutta nämä on niin relevantteja tässä sillä lailla, että kun ajatellaan, että otetaan käyttöön näitä puhelimia, niin nämä asiat on tärkeitä. Ja näihin antaa siinä mielessä aika hyvää perspektiiviä asioille, että nämä on tehty tämä kysely meillä Nokiassa syyskuussa 2011, jolloin tämä eläin oli aika lailla vielä just ehkä vaipoista päässyt. Ja ei ollut kaikkea sitä olemassa, mitä tänä päivänä on, kun käytte täällä ympärinsä ja ihmettelette, että mitä se Windows-puhelin on ja mitä siihen saa, mitä sillä voi tehdä. Niin sillä oli käyttäjiä aika paljon sitä koekäyttämässä ja voitte varmaan arvatakin, kun me saatiin 300 niistä vastaamaan kyselyyn. Ja 74% oli tyytyväisiä Windows Phoneen, miettikää, kun ollaan symppäritalossa. Ja 92% piti sitä helppona konfiguroida käyttöön, ja se on paljon enemmän kuin symppärikäyttäjillä. Ja sitten 72%, tämä oli ihan killeri. Ei tarvinnut ohjeita. Ohjeisiin lasketaan se, että kysytään vierustoverilta, että mitä nappia mä painan. Siis näin paljon. Symppäri ei saanut toisessa kohdassa läheskään niin paljon. Ja siihen aikaan, siis syyskuussa, tuolta ihan milloin meillä nyt alettiinkaan Windows-puhelimia testata, oikeastaan se oli varmaan 12. helmikuuta lähtien me alettiin käyttää Windows-puhelimia julkisesti yrityksessä, eli haalittiin kilpailijoiden koneita yritykseen ja hankittiin kokemusta IT-osastolla. Niin 63% oli tyytyväisiä jopa yritysominaisuuksia. Tänä päivänä tuutte näkemään, että syytä tyytyväisyyteen on vielä enemmänkin. Ja edelleen. Käytetyt sovellukset oli tässä järjestyksessä suosituimmat, ei mitään prosentteja. No, aika lailla tasan kaikkea, mutta pieni ero syntyi. Kirkkaimpana voittajana on yllätyksellisesti email ja kalenteri. Kukaan ei olisi varmaan arvannut tätä juttua. Ei myöskään Internet Explorerin olemassa tuo kakkospaikkaa. Ja sitten kontaktit ja ihmiset, ne tuli siellä. Ja kun käydään eteenpäin tuossa, niin voitte ymmärtää, että miksi kontaktit ja ihmiset on hyvin suosittu. Okei, täällä menee kaiuttimis vähän se.
Joo, täällä kaiuttimista ehkä kuuluu niin hyvin. No hyvä. Voinhan mä puhua ilman niin mikrofoniakin. Pidät sä tässä näin. Joo, kato, se on vanha laulajan juttu. Noin. Mutta tää on rockikonsertti. Joniin, sitten tekstin syöttö. Kaikki mahdollinen muistioiden ja tämmöinen teko, niin se oli sitten niin kuin neljäs paikka. Ja tuo haku, niin se sai Windows-puhelimessa aika hyvän pistearvon. Mä vitsailin Finlandia-talolla, että joo, tietenkin, kun toi suurennuslasi on just tossa kivasti oikeassa alan reunassa, sitä vahingossa painaa, mutta siinä on myöskin leikissä on toinen puoli totta, eli kun se on siinä, niin se huomaa, että mitä se tekee, ja se sitten tulee käytettyä kyllä ihan tarkoituksellakin, että itse asiassa ei pöllömpi juttu. Ja sitten Office ja toi Windows Live SkyDrive oli myöskin käytössä paljon. Ja näin ollen me tultiin siihen tulokseen, että kyllä tämä on hyväksytty yrityspuhelimeksi, se on helppo ottaa käyttöön. Se on yksi tosi hyvä argumentti, kun mietitään, että mitä otetaan, niin kuin, minkälainen räpylä siellä firmassa otetaan käyttöön, että kuin se hyväksytään niin kuin henkilökohtaisella tasolla ja näin. Että se niin kuin ihan, jos vaikka antaa sen suuremmankin konfiguroinnin käyttäjän tehtäväksi, niin kyllä sen pystyy tekemään, että meillä kotona emäntä teki itse antamalleni puhelimelleni temput terävät. Ja sitten nuo henkilökohtaiset tiedot, niin nehän yleensä yrityksessä siirtyy Exchangein kautta, mutta on sitten Nokialla erillinen sovellus, jolla voisi sit siirtää niin kun muusta puhelimesta näitä osoitetietoja tämmöisiä puhelimeen, että jos sitä haluaa. Ja sitten niin kun kuvat, musiikki, videot, niin nehän saa Nokian puhelimesta esimerkiksi niin ovisuiten kautta Zuneen raahattua ja sitä kautta sitten synkattua edelleen Windows-puhelimeen. Et oikeastaan muuta ihmiset ei yleensä hirveästi edes välitäkään siirtää. Dokumentit ja muut, ne on yleensä sähköpostiliitteitä ja niin poispäin, että nehän siirtyy aina kun Exchange synkkaa. Ja tuossa on bullettina tuo yritysprofilointi ja massaprovisiointi, että minkälainen, se oli siihen aikaan kysymys, mitä IT-osasto meillä esitti. Ja siihen ymmärtääkseni vastataan täällä ja seuraavissa kalvoissa vähän enemmän, mitä se voisi olla tänä päivänä. Ja sitten siihen aikaan kysyttiin tällaista, että integraatio intranettiin ja työkalut, eli varmenteet ja tämmöiset muut turvallisuusasiat, niin ne oli siihen aikaan semmoisia kysymysmerkkejä, mihin Microsoftiltakin saatiin vähän vastauksia, että no ottakaa hetki, että me ei voida nyt kertoa, miten se menee, mutta kyllä se on hoidossa. Ja huomenna täällä on tietoturvaesitys, jos haluatte tietää, miten se hoituu, että siitä ei sen enempää tässä. Ja nyt mennään siihen järjestykseen, että mä vähän puhun näistä niin kuin Windows-puhelimen integroiduista ominaisuuksista. Ensin tämä voi tuntua vähän takaperosalta tämä järjestys, kun näette seuraavan kalvon, mutta tässä on ihan selvä syy. Eli tässä puhelimessa tulee mukana, kun se otetaan paketista, siinä on ainakin Nokia-puhelimessa on noin puolet akusta täytetty, että sitä voi heti niin kuin rauhassa käpistellä. Niin sitten tulee Outlook Mobile 2010, joka sisältää nämä sähköpostin, kalenterin yhteystiedot, tehtävät. Ja sitten ainakin me tuossa kun lueteltiin ulkomuistista, että mihin se voi kytkeä, niin Exchange, Mailiin, Yahooon, Hotmailiin ja sitten nämä POP3 ja IMAP-protokollan sähköpostit, niin niihin kuule heittämällä menee. Ja me ei keksitty, että montaks sähköpostitiliä voisi oikeastaan laittaa. Mä en ole vielä tullut siihen ollenkaan niin kuin kysymys yleensä, onko joku törmännyt, että tulee niin sanotusti Exchange-tilit vastaan tuosta 75. Mä en saanut nopeasti mistään selvitettyä sit vartissa tuossa noin, niin sanotaan, että riittävästi. Eikä nyt tuetaan siis useita Exchange-tilejä. Joo. Tämä meidän yhteisö, mulla on joka 6 tuossa nyt omassa puolella. Joo. Tämä meidän yhteisö, joka näitä kivoja esityksiä tänne teille tekee, niin justiin tuossa keskusteli, että ne on heillekin kaikille riittänyt. Se on tämmöisille ihmisille, jotka tekee töitä konsulttina esimerkiksi eri firmoille, on oman firman sähköposti sitten on konsulttina ja myöskin
posti tulee sitten siitä asiakasfirmasta, niin sitä yllättäen kertyy niitä sähköpostitilejä ihan tuolta Exchange-puolelta, puhumattakaan sitten kaikista, mitä näitä nyt onkaan sitten, Hotmailit ja Gmailit ja muut, mitä tulee joskus perustettua ja jopa vielä käytettyä, niin ne tulee tällä hyvin hanskattua. Ja sitten tietenkin, tämä on mun mielestä todella loistava, tämä Office Mobile. The Word, Excel, PowerPoint ja OneNote siellä. Ja sitten vielä SharePoint Workspaces Mobile, tämä SharePoint integraatio ja Office 365. Niin ne tekee tästä aika hyvän täsmäaseen joitakin muita puhelimia vastaan. Se on sujuvaa käyttöä. Vesku sen sitten näyttää kuin sujuvaa ja se on todella. SkyDriven käyttö lisää käytännössä olevaa muistitilaa silleen, että esimerkiksi Nokian puhelimessa on nyt tässä Lumia 800 on 16 gigaa kokonaisuudessaan se muisti ja sitä on sitten semmoinen rapiat 2-13 gigaa käytössä kaikelle kuvalle ja muulle. No se ei ihan heti lopu, koska se pakkaa hyvin, niin sitten sitä voi kuitenkin tauolla heittää SkyDriveen, jos on hotelli VLANissa esimerkiksi ottanut kovasti kuvia ja video, niin toi riittää aivan tajuttoman hyvin. Mulla ei ainakaan itsellä tullut vielä tuossa laitteessa koskaan, niin kuin ainakaan kuvan ja videon kanssa, toi raja vastaan. Ja sitten Twitterin, LinkedInin, Facebookin chatit ja Messenger, nämä on tässä integroitu ja sieltä voi suoraan puhelimesta alkaa käyttää niitä ja vastailla ihmisten päivityksiin ja näin poispäin. Ja niihin löytyy sitten Marketplaceista erilliset sovellukset, joissa on vähän sitten enemmän vielä laajennettu sitä toiminnallisuutta, että näyttää enemmän semmoisilta kuin webissä on. Mutta niin liikkeelle lähtö ei vaadi mitään muuta kuin virtanappulan painamista. Ja sitten kuten sanottu, Marketplace on, ja siellä on aika hyvin, niin kuin olette ehkä jo lehdistäkin kuullut, niin toi Marketplacein tarjonta on kohtuullisen hyvin kasvanut. Ja ennen kaikkea just niin, että siellä ei ole niin hirveästi tuubaa, vaan siellä on todella hyviä ohjelmia ihan siellä ilmaispuolellakin, joka helpottaa sen osaston käyttöä. Et kun menee jonnekin muuhun nimeltä mainitsemattomaan verkkokauppaan, niin siellä voi olla kaikenlaista kilkettä, että näyttää lukumäärä komealta, mutta sitten kun oikeasti yrittää etsiä sieltä semmoista, mitä käyttää, niin kyllä se vaatii ehkä verkostolta infoa, että tietää, minkä sovelluksen sieltä lataa. Yrityksen omat ohjelmat saadaan tuommoisella deep-linkeillä ladattua puhelimiin sille, ettei ne näy kenellekään haussa, ja saatikka sitten etusivulla, mutta sillä linkillähän ne sitten pystyy ja kuka tahansa lataamaan. Esimerkiksi Nokia antoi koekäyttöön tätä Nokia Drivea ja Nokia Mapsia, ja sehän me asennettiin sitten muun muassa HTC-puhelimeen, ja kyllä se joku oli vuotanut kavereille sitten sen pilotinkin aikana, että mä näin sen ihan väärillä ihmisillä käytössä, mutta se ihminen oli ihan tyytyväinen siihen, niin en mä sitten valittanut. Mä otan tästä sen verran koppia, että jos teillä on sellainen keissi, että teillä on maksimissaan 100 beta-käyttäjää, niin silloin te voitte käyttää niin sanottua beta-jakelumallia Marketplaceissa, jolloin te määrittelette siihen ohjelmaan, ketkä 100 käyttäjää laiva-ID-tunnuksia voi sen hakea. Siinä on vain sellainen puoli, että se sitten happanee 60 päivässä, että se ei sovellu yritysjakeluun. Mutta nämä Marketplacein eri jakelumallit, niin ne löytyy kyllä tuolta UpHubista, eikä create.msdm.com. Ja sitten vielä toinen maksettu mainos tähän näin. Kun teette niitä yrityssovelluksia nyt, niin mä vastaan Suomessa sovellusten markkinoinnista. Eli jos teette teidän asiakkaalle, siis kuluttajille sovelluksia, niin muuhun yhteyttä, niin sitten katsotaan, miten se voisi löytyä vaikka sieltä Marketplacein suosituinta listalta, tai se koko Marketplacein taustakuva oli se teidän brändi. Niin muuhun siinä niissä tapauksissa vaan yhteyttä. Siinä oli hyvä. Ja kun täydennetään vielä, että näitä voidaan myöskin kohdentaa tiettyyn maahan, niin tämä slaidihan on käsitelty. Eli puhelimen keskeiset piirteet on tapahtumaruudut, joista englantilaista versiota käyttävät näkee käyttöohjeessa tämän Live Tiles. Ja ihmiset toiminto. Ja jos me ajatellaan näitä tapahtumaruutuja, niin ne on niitä eläviä ruutuja. Katsotaan, onko tässä mitään. Siellä on ihmiset. Tämä on. Katoppa. No ei.
Se oli demoilmiö, kun mä sain tommosen punaisen ja vielä sitten tommosen pinkin kuoren. Niin, mä voin näyttää niin. Niin tota, toi Vesku näyttää sen enemmän. Mutta joka tapauksessa niin nämä tapahtumaruudut, niissä sisällön mukaan toi ruutu elää, näyttää esimerkiksi saapuneita puheluita, vastaamattomia puheluita, saapuneita tekstiviestejä, saapuneita meilejä ja niin poispäin. Kaikkea semmoista kivaa, että niin kun, yhdellä vilauksella tuosta etusivulta näkee yllättävän paljon, ja varsinkin jos sen vielä sitten täyttää semmoisilla sopimilla ruuduilla ton aloitusnäkymän, niin se on oikein hyödyllinen. Ja tässä mä viittaan taas vaimoon, joka ei ole niin kuin tämmöinen IT ja nippeliville millään lailla, mutta niin kun vähän vihjasi, että miten tämä toimii, niin hän otti nämä tapahtumaruudut kyllä, ja suomeksi vielä, niin otti ne kyllä käyttöön, ja on niistä muistanut mulle monesti sanoa, että kyllä se on kiva käyttää. Ja se, mistä mä itse tykkään, on tämä, että sähköpostitiliä voi yhdistää. Eli kun me sanottiin, että näitä on X määrä, näitä tilejä, Google, Exchangeja ja muita, niin ne voi kerätä yksinkertaisesti klikkailemalla yhteen. Ja niitä gruppeja voi olla sitten niin monta kuin on. Eli jos mä oon konsultti, jolla on niinku duuniasioita yhden firman kanssa, niin mun voi olla sitten vaikka siihen firmaan liittyvät. Tai sitten vaikka jos mä oon sitä mieltä, että mulla ei niinku tarvitse pitää firmojen välisiä asioita erikseen, mutta mulla on duunit ja sitten privat, niin mä pidän nää erillään. Ja mä näen kerta heitolla duunimeilit aikajärjestyksessä inboxista. Ja tota, sitten kun siihen yhdistetään se, että sähköposteissa on keskustelunäkymä, eli jos mä oon PC:ssä heittänyt niitä Exchangeissa eri kansioihin tai mulla on ruuleja, siellä käytössä mulla on aivan järkyttävästi. Exchange ei mulla taivu edes siihen määrään ruuleja, mitä mä käytän. Eli automaattiset ruulit ei toimi, kaikki mitä mä haluaisin. Niin sitä viestihän on sitten jossain, ja kun keskusteluun tulee uusi maili joltakulta, niin sen uusimman mailin mukana näkyy kaikki ne viestit, oli ne sitten siroteltu mihin kansioihin hyvänsä lähteviin tai roskiin tai tota, sitten käsitellään myöhemmin kansioihin tai tämmöisiin, niin ne löytyy sieltä niin kuin narulla vedettynä. Ei tarvitse etsiä, että mitä on missäkin kirjoitettu, se on siellä. Ja niin kuin lisää puhelimella sitä tuottavuutta ihan järkyttävästi, kun eihän se nyt tuossa kansiosta toiseen siirtyminen välttämättä aina kaikkein herkullisinta, kun ei se olisi läppärissä sitä. Ja sitten me käydään tarkemmin, näytetään ruudulla ainakin, miltä se näyttää se käyttöliittymä, niin kadonneen puhelimen paikannus ja etätyhjennys, se vaatii yhden pari pikku täppää asetuksissa, jotka Vesku varmaan näyttää sitten, että missä ne on, että kannattaa laittaa, niin se on helpompaa ja nopeampaa kuin kokeilee. Mä tein sen eilen ihan bränikällä puhelimella silleen, että mulla ei ne ollut ne täpät edes painettuna, niin kun mä olin käynyt kerran parvekkeella ja käynnistin tuon Mapsin, niin tota, siitä se lähti. Kyllä sitten se sovellus sen löysi. Ja toi, että se voi pommittaa tyhjäksi etänä, se on kyllä tosi hyvä systeemi. Ja tota, tässä mä oon jo tämän käynyt, ja se sanoo niin kuin tulee, uha, hei. Eli niin, tapahtuman ruutuja näytetään. Eli tässä nyt vaan, että saapuneet puhelut, tekstiviestit, sähköpostit, kontaktien kuvat pyörii kontakteissa. Ja tätä voi, tämä oli se, mitä me pitikin muistuttaa täällä, että sovelluskehittäjät voi hyödyntää tätä ominaisuutta. Ihmiset toiminto siis ei enää pelkkä osoitekirja, ja tätähän mä en tässä sanonut aikaisemmin. Vesku näyttää, miten se toimii, mutta se koko on niin kuin vähän muutakin kuin vain nimet ja naamat, vaan siinä tulee niin kuin, jos olette rekisteröitynyt Windows Liveen, Facebookiin, Twitteriin, LinkedIniin, niin kaikki ne päivitykset näkyy siellä, jos on vaan verkkoyhteys kunnossa. Tekstiviestit ja puhelut ja tämmöiset tietenkin triviaalit näkyy. Ja taas ihan loistava monilähdekalenteri. Et käyttääks joku muuta kalenteria kuin Exchange? Niin kuin rinnalla myös. Mutta myöskin, että useampaa kalenteria, kysytään näin. Joo, no niin. Sitten, teille on Windows-luuri sitten. Se, koska se kerää kaikki yhteen kalenteriin, että kaikki muistutukset tulee. Mä just tajusin, että nythän me voidaan emänän kanssa pistää ihan erilaiset tietojärjestelmät perheen sisällä, niin ei tarvitse aina enää sanoa, että voi
Mähän kerroin sulle. Meillä on. Silti joutuu sanoa. Niin, se, että kun puhelin on jossain. Niin, joo. Pitäisit sen puhelimen silleen, että se hälyttää sua. Mutta siis niin kun, että teknologia auttaa tässä, että sit se on ihan hyvästä tahdosta ja tämmöisestä. Noin, tämänhän mä sanoin. Eli ryhmittely, kun mä puhuin siitä ryhmittelystä sen verran lisää vielä, että sitä voi koska tahansa muuttaa. Et se ei ole niinku mikään semmoinen, että kerran teet, että se olisi boksiina, vaan sä klikkaat sitä, tökkäset sitä ryhmää ja sieltä klikkauksella sä voit poistaa niitä. Et se on niin lapsella se helppoa, että sitä vittiin tehdä vaikka kuinka paljon. Sitten mä tein sitä mieluummin kuin sudokua. Ja tämänhän mä mainitsin. Tälleen se menee, kun tehnyt kalvot ja sitten rupeaa puhumaan. Mm-hmm. Näin. Siitä ei ollut sen enempää. Eikä tästäkään hirveästi. Mutta tota niin, muuta kuin toi, nämä kalvot tulee sitten, kun mä taas muistan salasana, niin tuonne tota, tämän tapahtuman materiaalijakoon, niin sitten tuossa on toi, että exchange asetukset järjestelmä paikana puhelin, sitä kautta pääsee niin tota, katsomaan, että paikantuuko se ja se voisi tyhjentää. Emme näytä sitä nyt tässä. Sitten kun puhuttiin näistä, että mitkä on vakiona, niin tämä ei ole vakiona, se on Marketplaceista ilmaiseksi. Ja sitten jos te asennatte tuon Office 365, otatte sen käyttöön, niin siinähän sitä jo ehdotetaankin. Hei, tämä meni näin. Nyt se on kaikki sun. Okei, kiitoksia. Joo, tässä oli alkuperäisenä ajatuksena oli se, että mä en niin kuin puhuisi tästä konferenssista. Aika moni on kuullut mun höpisevän ummet ja lammet, mutta että sapattu sitten niin, että tota, Joukon näytelmä, ystävä sairastui, niin mua tuossa muutama kymmentä minuuttia sitten hälytettiin paikalle. Ja totta kai mä vastaan haasteeseen, jos pääsee rakasta vastaan näyttää. Eli mä oon Paanisen Vesku, vastaan Suomen Microsoftilla Windows Phone liiketoiminnasta liiketoimintajohtajana. Eli mua yksinkertaisesti mitataan siitä, että Suomeen saadaan mahdollisimman monta Windows Phonea teidän käyttöön. Ja se mitä se äsken käytiin läpi, niin mulla on tässä tällainen spesiaalipuhelin, Kids Don't Try This at Home, eli mulla on puhelin, jonka mä saan tähän kiinni, tähän PC:hen, ja te näette kaiken tästä mun puhelimesta, mitä mä teen, ja toi kelta on aina mun sormi. Eli tota, no, nyt mä vedän tästä suoraan livenä sitten teille vähän demoa. Tämä sovellus on, millä tämän saa kiinni. Sä et saa. Tämä on spesiaalisetti, joka on vain minulle. Kids don't write this at home. Tätä ette saa tehtyä tätä. Eli mulla on ihan siis oikeasti tehty spesiaalipildi puhelimesta, että me voidaan tätä tehdä. Ja te oikeasti näette mun puhelimen tässä näin. Ja kun mä aloitan sen, okei, otas tuosta noin sen verran. Kuinka moni ei ole käyttänyt Windows Phonea? Okei, hyvä. Neitsellisiä ihmisiä, se on loistava. Eli on aina niin sanottu lukitusnäyttö, jossa näkyy taustakuva, minkä sä oot valinnut, ja jos sä oot soitat musaa, niin sä näet musa-ohjaimet tässä näin. Ja sitten tuolla ylöspäin vetämällä se avautuu alhaalla, näin, että mä oon seuraavassa, mä oon taas palaverissa, kun Windows Phone yrityskäytössä, online-kokous. Mä oon yksi soittamaton puhelu, ja sitten 22 sähköpostia tullut siinä aikana, kun mä oon viimeksi avannut tämän tuollaiselle yhdistetylle sähköpostitilille. Mä avaan sen, avautuu aloitusnäkymä, jossa näkyy nyt näitä tapahtuman ruutuja. Kuinka moni tää on iPhonein käyttäjä? Hyvä, eli se iPhonein näkymä näkyy tätä kanssa, että kaikki asennussovellukset, joka on aika old school kamaa, mutta senkin löytää, että tuntuu tutummalta, ettei nyt heti tuu sitten kulttuurishokkia. Mutta tosissaan tässä on näitä tapahtuman ruutuja, sä voit valita kiinnittää tähän näyttöön erilaisia asioita, kontakteja, sieltä löytyy kalenteri, sieltä löytyy web-sivuja, sovelluksia. Sovelluksen sisältä mä oon tuonut esimerkiksi tuossa noin Foursquareista paikkoja. Nämä on eläviä, ne kääntyy, niin kuin tuossa äsken puhuttiin, tiettyjä säätiedotuksia, viipeistä ja niin edespäin. Sä voit ottaa mistä tahansa kiinni ja sitten liikuttaa sen, minne sä haluat tai poistaa sen tuosta. Lähdetään liikkeelle nyt ensimmäisestä ihmiset toiminnasta. Ja ennen kuin mennään siihen, niin kautta asetuksista sen verran, että täällä asetuksista löytyy nyt kaikki tilit. Ja esimerkiksi tähän puhelimeen mä oon liittänyt live-tilin, Twitter-tilin, LinkedIn-tilin, Facebook-tilin, Google-tilin, toisen Outlook-tilin, kolmen Outlook-tilin,
ja neljännen Outlook Office 365-tili. Tässä on näitä tilejä voi laittaa tähän näin. Ja näistä tileistä sitten tämä puhelin alkaa konsolidoimaan informaatiota. Me ei kopioida siis esimerkiksi kontakteja toiselta tilille toiselle, vaan tämä puhelin koko ajan yhteen paikkaan ja se on tämä ihmiset näkymä. Mä näen tässä ihmiset, kenen kanssa mä oon viimeksi kommunikoinut ja sen lisäksi tässä on sitten lista kaikista, jotka mä oon tähän synkronoinut. Tässä on 5000 kontaktia. Se on vaan reilu 1000 parasta Facebook-kaveria, 3000 kontaktia Outlookista, reilu 1000 LinkedIn, itse asiassa oli 5000 LinkedIn ja sitten parisen sataa Twitteristä. Ja mä voin tietysti määrittää tässä näin asetuksissa, että mitkä tässä näkyy. Eikä voin suodattaa näitä yhteistietoja. Mä oon määritellyt tuohon, tosta näkyy tollaset noin. Ja mä voin päättää, miten niitä lajitellaan. Ja sitten kun menen sivusuunnassa, niin kaikista näistä sosiaalisen median palveluista, mitkä mä oon valinnut, mulla tapauksessa kaikki palvelut, nekin voidaan suodattaa, niin näkyy viimeisimmät tilapäivitykset. Ja esimerkiksi tässä, jos katsotaan, niin aha, Toivolan Tito on näköjään saanut uuden valkoisen Lumian itselleen 11 minuuttia sitten Facebookissa kommentoinut. Mä voin sanoa, että tää on hyvä juttu tai kommentoja tähän. Eli mä en mene erikseen Facebook-applikaatioon, vaan nämä toiminnot on integroitu osaksi käyttöjärjestelmää. Eli mun kannalta se mikki hävisi. Eli mun kannalta, niin jos ajatellaan esimerkiksi iPhonea nyt, niin se on hyvin sovelluslähtöinen. Ja se on kuin launcheri. Se vähän kuin PC:t on. Sä klikkaat ja sitten mennään sen sovellukseen. Ja esimerkiksi tässä tapauksessa nyt näet tosi ihmiset toiminnassa, niin sä muissa alustoissa tyypissä menet sovellukseen, teet sovelluksessa jotain, tuut pois sieltä, menet toiseen sovellukseen. Se on vähän sama asia, kun sulla olisi hieno talo. Etuovesta sä menet ekan olohuoneeseen, sitten teet siellä jotain, menet ulos takaisin, avaat taas etuoven ja menet tekemään vaikka Twitteriin jotain, makuuhuoneen, hop hop ja niin edespäin. Ja musta tämä on niin oikeasti aika old school. Ja se on meidän koko idea, että me yritetään integroida näitä kokemuksia, saisi järkeväksi kokonaisuudeksi, että se homma toimii ja se toimii nopeaksi. Sen takia meillä on mahdollisuus tehdä tuollaisia Smokepive, Nokia, Lumia, Skaboja, koska oikeasti tämä puhelin, mitä se tekee nopeasti. Sitten taas kääntöpuoli on se, että ihan kaikkea siihen ei pysty laajentamaan tuota asioita, mitä te voitte muilla alustoilla tehdä, koska te ette pysty kirjoittamaan natiivikoodia ja niin edespäin, mutta se on sitten eri tarina. Mut jatketaan tästä demosta. Eli täällä on kaikki ne kontaktit ja ne päivittyy tähän niiden tilapäivitykset. No tästä on ihan hauskaa selailla tästä, mitä täällä tapahtuu tässä sosiaalisessa mediassa. Mutta käytännössä niin me voidaan lyödä ryhmiä. Yksi ryhmä on tietysti perhe. Tämä on oletusryhmä, mihin se etsii automaattisesti sulle ihmisiä. Siinä oli mun oma perhe. Tuossa on mun Mango-tiimi esimerkiksi. Ja nyt mä voin tämän tiimin kanssa niin lähettää vaikka tekstiviestin tai keskustella usealle samaan aikaa, lähettää sähköpostin niille. Mä näen pelkästään niiden viimeisimmät tilapäivitykset. Mä näen niiden kuvat, mä voin mennä nettiin katsomaan. Tästä se päivittää suoraan kaikki kuvat, mihin nämä ihmiset on merkattu joissain näissä sosiaalisen median palveluissa, mihin mulla on pääsy. Ja sitten jos mä nyt lähden tästä näin, tehdään silleen, mä otan tuosta noin vaikka tuon Luuppalan Janin. Mä voin mennä suoraan siihen henkilöön. Ja taas sama asia siinä. Jos katsoo tuota ylälaitaa, niin Luuppalan Jani on nyt tuolta ylhäältä synkattu Windows Live, Outlook, Facebook, Twitter, LinkedIn profiilit. Eikä tämä puhelin on yhdistänyt sen saman henkilön, koska niissä oli jotain yhteisiä tietoja. Automaattisesti ne useammat tilit. Eikä sun ei tarvi käydä Facebookissa täppäämässä ja Twitterissä täppäämässä, on se sama. Jos niissä on yhteistä informaatiota, pystyy päättelemään. Tai sitten sä voit valita yhteistyötä, jos jossain Luuppalan Jani käyttäisi vaikka nimeä Lupsu. Niin se ei välttämättä tiedä, että se on se sama Lupsu ja Luuppalan Jani. Mutta esimerkiksi näitä mä en ole yhdistänyt, se on automaattisesti yhdistänyt ne. Ja samalla tavalla mä näen sen veijarin päivitykset ja kuvat. Ja sellainen hauska baarivinkki on se, että menkää tänne kaverin kuviin ja painatte täältä kuvat henkilöstä. Eli tässä on kaikki kuvat netissä, jotka joku on tägännyt, jotka sä näet. Ja eikä näe ole sen ihmisen nettiin tyypillisesti laittamia kuvia. Ja tämä on monta kertaa ihan hauska yllätys, koska ei tule ajatelleeksi, että musta on tollanenkin kuva, koska sä et ole itse sitä laittanut. Mutta joku on laittanut sen ja merkkaan siihen metatagin, että sä olet sinä. Ja sitten mulla on tämä pienimuotoinen historia, mun oma CRM, mitä kaikkea mä oon kommunikoinut tämän ihmisen kanssa. Otetaan tästä profiilista nyt tämä keskusteluosuus. Me
samalla tavalla, kun te olette tottu muissa alustoissa, että sä voit, sulla näet SMS-t ja MMS-t tälleen allekaan, niin nyt me yhdistetään tähän Facebook-chatti ja Messengeri. Eli näette, että tässä ollaan ihan Facebookissa juteltu, sit mä oon ollut tunnelissa junassa, mä lähettän tekstaria MMS:ään, Jani on vastannut siihen Facebookissa ja niin edespäin. Kun voin tästä katsoa, että tällä hetkellä Jani on jossakin, jollakin laitteella kytkiytynä meseen Facebookiin, tai mä lähettän SMS:ään sille. Eli oletuksena se ei ole, että esimerkiksi meillä nyt Janin kanssa tässä meseen, mä voin sanoa sille moi, ja nyt se lähtee Janille. Ja tämä on multipoint. Eli käytännössä jos Jani oli tällä hetkellä, vaikka sillä oli Xboxi auki olohuoneessa, se oli hakkaamassa haloa siellä, sillä oli pari PC:tä, sillä on puhelin, kaksi puhelinta kiinni, niin kaikissa niistä piippas. Eikä normaali settiä, eli normaali multitainen tenanttisysteemi. Eli et menetä hetkeäkään. Ja sä voit kutsua tässä ihmisiä. Eikä tässä on integroituna Facebook-chatti ja noin mesä siihen. Kasvonvaihtamisen. Joo, kun mä just ajattelin, kun tässä on aika rajun näköinen kaveri, niin jos sä menet muokkaamaan tätä ja klikkaat tuota kasvua, sä voit valita, mistä se haetaan. No Jani näkyy ja vastasi mulle tuossa noin jo. Vaihdetaan sille vähän tuon enemmän demoihin sopiva kuva tähän näin. Että. Aika raju settiä. Eli tällaista ihmiset toimivat, yhdistetään ne kontaktit yhteiseen näkymään, on haut niihin, pystytään ryhmittelemään niitä viestiä, lähettää vaikka koko lätkäjoukkueelle viesti. Tosin tässä on nyt rajoitus, minkä mä tiedän. Yhdessä ryhmässä voi olla maksimissaan 20 henkilöä, koska se päivittelee tuolla taustalla niiden kaikki statuksia ja muita, niin se kasvaa eksponentiaalisesti se liikenne. Niin me ollaan rajoitettu se, ryhmiä voi olla vaikka, no taas se tulee joku raja vastaan, mutta riittävästi. Mutta sitten jos on niin kuin isompi lätkäjengi, niin 20 ei välttämättä riitä, niin 20. Ole hyvä kysymys siellä takaa. Saako tuossa jostain valita, että mitkä messengerit, siis niin kuin messengerit hälyttävät, että saako valita, että SMS hälyttää, mutta meset ja Facebookit ei? Joo, mä ymmärrän. Joo, hyvä kysymys. Ja kysymys oli se, että voiko valita, mitkä hälyttää. Ja asetuksissa, niin meillä on täällä näin, tekstiviesteille, pikaviesteille on eri soittoäänet, mutta sellaista ei ole, että mä jostain täppäisin, että mitkä niistä sitten hälyttää. Että kaikki noin esimerkiksi noin toastit, jotka tuolta ylälajasta tuli tuo ilmoitus, joo, ne tulee sitten siihen. Joo, joo, joo. Hyvä kysymys. No mistä mä säädän, että onko mä online vai offline? Niin ja kaikille muillekin, kysykää vaan rohkeasti, että jos meidän mielestä kysymyksiä on hyviä, niin me saattaa heltyä antamaan jo pieni... Oho, katso, jätkää! Saadaan sähköposti ajastetusti pois, että se ei häiritse niin kuin sanotaan, virkaa ja ulkopuolella. Se minne sä haluut sen pois? Siis yöllä pois, ettei piipitä, ettei kolise 20 sekunnin väärin. Mäkin osaisin No mitä sä salastaisit? No se on siellä tilitasetuksessa. Ei ole. Väärä vastaus. Vanhas käyttöjärjestössä oli. Sedät jaksaa heiloa. Niin päivitä, siis sun pitää jo valita se on siinä saat oikein, sitä ajastusta ei ole, se oli se vastaus. Eli ajastusta ei ole tässä, samalta mikä vanhassa Windows Mobilessa oli, niin sitä ei ole mahdollista. Yöaikana niin ajatus on se, että jos sä haluat sen, että se mitään ei puhelimella tapahtuu, no ei helpoin olla, että itse asiassa lentsikkatilaa sen, jos haluaa ihan täysin olla häiritsemättä. Mutta jos äänettömälle sen saa suoraan, tässä kun sä klikkaat volyyminäppäintä, niin tähän tulee, sä voit klikata tosta värinä tai pois. Niin edespäin. Puhelinta käytetään, niin monessa käyttötarkoituksessa. Kyllä, sä oot ihan oikeassa. Herätyskello on kytkeen pois, sä haluut sen helvetin. Joo, mutta sä voit laittaa sen niinku värinälle tosta noin, et se ei piippaa. Mut se, että mä oon sun kanssa ihan samaa mieltä ja katsotaan tulevissa versioissa. Palaute on tullut monesta paikkaa ja on itekin vienyt sen tuoteryhmään, että me haluttaisiin se ajastus takaisin, jos haluaa ohjelmoida omaa päivää, ettei ne tule tuohon piippaan. Koska se, kun ne tulee tuon alkunäkymään, sä näet aina tässä, että on tullut uusia viestejä, niin se kiusaus klikata sitä, niin on aika suuri. Mutta toisaalta tämä on siis myös hyvä sellaista itse tutkiskelua, että pitäisi niitä aina klikkailla sitä älypuhelin siinä kädessä, että siltä puolella. Erittäin hyvä pointti. Mennään tästä aasinsillalla nyt sitten tuonne Outlook. Saat kysyä ihmisiä. Jos mä haluan lähettää tekstiviestiä useimmille henkilöille. Joo. Mä en halua tehdä niistä ryhmää. Joo. Vaan mä lähetän yksittäisen viestin, mutta mä en ihan varmaa, että muistais mä kaikkia näitä henkilöitä. Millä mä klikkaan sieltä osoitekirjasta ne tietyt henkilöt? Eikö se mene sähköpostin kirjoittamiseen? Tuossa on plussa-nappula. Niin mä saan sitä yhden kerrallaan. Mä menen takaisin sinne uudestaan ja kelata, kun mä haluan katsoa tästä kerralla. Joo, niin sä haluat siinä. Joo, joo, joo. Joo. Hyvä kysymys. Ei ole täydellisyyttä ei ole olemassa missään muodossa, edes Olkiluodossa, puhumattakaan Redmondista. Että.
Joo, hyvä pointti. Joo, nämä on sellaisia asioita, nämä on hyviä kommentteja, näitä on netissä on sellainen user's voice, johon näitä voi, missä ihmiset ei äänestää, mitä on sellaisia asioita, mitä puuttuu, koska tämä ei tietenkään ole täydellinen vielä. Ja meidän tuoteryhmä oikeasti lukee niitä. Ei kannattaa mennä katsoa, jos joku on jo laittanut sinne, että tämä olisi tärkeä, niin se on 10 ääntä käytettävissä suoraan heittämällä, ettei pääse spämmäämään, ja niitä tulee sitten lisää. Sä voit käydä siellä täppäämässä niitä, eikä user's voice, tai mun blogin kautta, Mr. Windows Phone Finland, niin sieltä löytyy Fagi, mistä voi käydä niitä laittamassa. Ole hyvä. Jos olet Lapissa kalastamassa ja haluat säästää akkua, joo, niin saahanko se 3G-poisto? Saa, joo, toi on hyvä toi akun säästäminen, mutta nyt me ei ottaa tämän jälkeen enää kysymyksiä, koska me ei ota meitä kysyä. Tästä tuli Lyyliä lepotuoli, Vesku vastaa. Asetuksessa, niin ensinnäkin tärkeintä sulla on se, että sä meidät laittaa virransäästön päälle. Yleensä se ei ole oletuksena mun mielestä käytössä, eikä tämän kun laittaa päälle, niin se menee sellaiseen akkuvirtaan välissä. Ja ne, jotka Lumian kanssa on tapellut akun keston kanssa, joilla on, riippuen vähän mitä käyttää, niin on kaikki ihan täysin tyytyväisiä. Niin tähän puoleen tulee nyt 70 päivitys hyvin äkkiä, jossa esimerkiksi tämä virran säästö tappaa sieltä tiettyä taustaprosessia ihan täysin. Et se, sitten, kun oikeasti pitää venyttää vielä sitä akun kestoa ääritilanteessa, esimerkiksi ollaan siellä mettässä ja on jotain sattunut. Niin tämä tästä, ja sitten sä pysyt siitä datayhteydestä, niin täältä löytyy sitten matkapuhelinverkko, jossa sä voit laittaa 3G-käytössä verkonvalinta automaattinen tai valitaan napauttamalla. Ne löytyy kaikki tästä, ja sama oletuksena on päällä verkkovierailujen estäminenkin. Kun menet puhelimen kanssa ulkomaille, niin se ei oletuksena lähde mitään datasynkkauksia tekemään. Sun pitää antaa se oikeus. Ja nyt kun ollaan tässä asetuksessa, niin noista privacy-asetuksista, lukekaa muun muassa GLA alkavan firman privacy statement. Se on pikkasen erilainen kuin esimerkiksi Microsoftin. Mihin käytetään näitä tietoja, niin puhutaan paljon siitä paikantamisesta, sijainnista, niin meillä on olemassa tämän yksi kill switch, yksi tällainen pääkytkintä, että kun sä laitat ton pois päältä, niin mikään yksittäin sovellus ei paikana sua enää. Et jos tuntuu, että alkaa niin kuin maa polttelee jalkojen alla, niin tosta kun painaa, niin ei saa kuin viranomaispäätöksellä verkkodatasta operaattorilta tiedon, missä sä menet. Mennään siihen Outlookiin, eli tämä on nyt ainoa puhelin, missä on oikeasti meidän tekemä Outlook. Ja täältä löytyy sitten kaikki viestit, mä näen pelkästään lukemattomat viestit, merkityt, kiireelliset ja niin edespäin. Ja tässä pääsee valitsemaan useamman, eli kun sivusto klikkaa, niin tähän tulee täällä ja se itse asiassa kertoo sulle siitä. Mutta me mainittiin tuo keskustelunäkymä, eli tuossa näkyy nyt kaikki samaan aiheeseen olevat viestit. Ja se mikä tässä on näppärää, kun mä vastaan tähän keskusteluun, niin se käy hakemassa nämä viestit eri kansioista. Se hakee myös sendmailista, lähteneistä viesteistä se, että mä oon vastannut siihen. Ja tämä on äärettömän hyvä puhelimessa, kun meillä on vähemmän näyttötilaa kuin sit siinä isossa 28 tuuman Super AMOLED-hässäkäs, mikä sulla on pöydällä. Niin kun se tila on arvokasta, niin tässä sitä voi käyttää. Ja sama kuin muuallakin, jos mä menen viesteihin, mä voin niitä viestejä sitten merkitä täällä, merkitä lukitsemattoman siirtä ja niin edespäin. Ja tässä näin, jos mennään katsomaan näitä, niin mä näen kaikki kansiot, mikä mun siinä kansion rakenteessa on. Ja täältä mä voin ottaa esimerkiksi alikansion ja sanoa tälle alikansiolle, että kiinnitä aloitusnäyttöön, jolloin se vie tänne sen alikansion suoraan. Ja mä näen esimerkiksi tämän projektiin liittyvät uudet sähköpostit suoraan, jos mulla on saanut Outlook-sääntö tai ikseen sääntö siellä. Ehkä mä voin tuoda tähän näin, päättää monesta paikkaa näitä erilaisia tapahtumaruutuja. Toinen vaihtoehto on se, että mä katson, tuossa on esimerkiksi henkilökohtainen. Ja siinä näette, että siinä on useampi tili, liitetty yhteen. Niin tästä kun mä menen katsoa linkityt sähköpostitilit, niin tähän mä oon linkittänyt mun Hotmailin ja Google-mailin samaan, koska niihin tulee harvoin mitään kalaa, niin tulkoon sitä samaa paikkaa ja mä näen ne tuossa yhdessä paikassa. Eli sekä granulaarista että sitten tällaista yleisnäkymää tarjotaan. Sitten mennään eteenpäin, katsotaan vähän vaikka Officea, se on aina hyvä. Office, kaikki tykkää Officesta, niin on. Ja moni tykkää Excelistäkin ihan sikana. Officessa niin nyt Windows-puhelimella on tuotu OneNote 2010. Kuinka moni käyttää OneNotea? Mä en tajunnut OneNotein vahvuutta muuta kuin saa sen parin vuoden käytön jälkeen, kun mä tajusin, mulla on täydellinen haku joka paikkaan ja ne kulkee mun mukana ne OneNote-jutut. Nyt mä oon 6 vuotta käyttänyt OneNotea, mä edelleen pääsen niihin ensimmäisiin muistiinpanoihin. Jälkeen on tutun näköisiä kasvoja, kun istuttiin Microsoft-palaverissa 2006, kun mä aloitin. Ja ne legendaariset kommentit löytyy sieltä edelleen. OneNote on nyt puhelimessa ja tässä näin mun ihan elämän esimerkki. Tuossa on ostoslista ja tämä on talletettu SkyDrivelle. Tämä näkyy myös mun vaimon puhelimessa. Ja se näkyy myös, jos mä menen tästä katsomaan,
tänne näin. Se näkyy myös täällä. Peppipohjaisesti, eli liveltä on kaikilla selainpohjainen. Ja sitten kun mulla on iso OneNote, niin se on myös tässä synkronoituu. Ja nyt jos mä laitan tähän näin, että sipuli ja ruokakermakin on löytynyt, niin näähän automaattisesti, kun mulla on verkossa, niin se päivittyy. Tuosta näette, että se päivittyy aina automaagisesti. Nyt kun me mennään takaisin tuohon puhelimeen, vaihdetaan täältä tuo puhelinnäkymä. Kun mä avaan sen ostoslistan tässä näin, se voi olla mulla alkunäkymässä, niin okei, tuossa meillä oli vähän hidas verkko. Katsotaan, ehtiikö se tuolla taustalla päivittää itse asiassa 2010. Harvemmin se menee näin sekunnissa. Niin se noin päivittyy tähän, eli käytännössä sä voit jakaa tuon OneNotein sen SkyDriven yli, ja se päivittyy silloin kaikille ihmisille. Eli käytännössä me mennään niin kuin, oikeasti vaimo napsuttelee tuolla noin selaimella tuossa noin mulle sen kauppalista. Jos mä löydän jotain, mä täppään ne sinne ja sanon, että noin jäi hakematta siitä kaupasta. Tää toimii vain ainoastaan silloin, kun haetaan muutenkin se normaali leipää, maitoa, savulihaa ja mulle viiliä aamuksi. Sitten kun tarjotaan vähän niin kuin isompaa settiä tehdä, että ei me tätä niin kuin päivittäinkään, mutta on ihan niin kuin oikea esimerkki siitä. Ja mennään takaisin siihen officeen. Itse asiassa kun mä painan back-nappulaa pitkään, niin mun tulee tämä valitsija täältä, jolloin mä näen viimeisimmät avoinna olevat sovellukset. Mä voin siitä siirtyä suoraan siihen officeen. Tässä on viimeisimmät failit, mitä mä oon avannut, ja tässä on sijainnit, mistä mulla on näitä. Eli mulla on paikalliset puhelimessa oleva SkyDrive, joka tulee sen live-aidin mukana, live-tilin mukana. Ja sitten näette, että tuossa esimerkiksi on hmsairport.com. Se on Office 365-tili. Ja tuossa on esimerkiksi SharePointi, joka on Redmondissa meillä. Palomuurin sisäpuolella, johon mennään ihan normaali UAG-gateway kautta SSL-sajalttuna, bla bla bla. Tekniset jutut, tämä oli 100-tason juttu, niin tuon verran mä kerroin siitä. Mutta mä näen tässä, eli mun puhelimessa on SharePoint Workspaces Mobile, ja mä näen tässä esimerkiksi nyt kaikki ne työtilat, mitä siellä on. Ja se koko ajan nyt reaaliajassa tässä 3G yli, tai paljon, mikä meillä tässä on päällä, niin se päivittää sen näkymän sieltä. Ja kun mä oon avannut jonkun, laitetaan vaikka tuosta mun työryhmäsivustolta. Tässä näin, mä näen täältä näin mun jaetut asiakirjat. Mä menen vaikka tuonne kahvillaan. Mä avaan sieltä jonkun failin. Mä voin määritellä myös, että se lataa sen nyt tai se pitää sen aina mukana. Toi offline tuossa noin. Eli lentokoneessakin voin käyttää. Niin avaa tämän esimerkiksi tässä tapauksessa Excelin. Täällä toimii nämä normaalit jutut. Tää osaa myös laskea. Mä valita useamman solun. Se näyttää summan keskiarvon niin edespäin. Näette, tuolla löytyy pelit ja vehkeet, jos niistä tykkää. Pivotteja se ei osaa. Yleensä aina joku kysyy, osaako tää pivotit? Ei osaa pivotteja. Sorry. I rest my case. Se nyt ei kuitenkaan ihan se 2010. Mut sama sitten esimerkiksi Wordissä, niin ideana on se, että tää puhelin ei sisällä tietenkään sitä täyttä Wordia, mutta se muotoilee sen niin tään, että siellä on luettavissa. Ja ennen kaikkea, niin voitte kommentoida, eli se mihin mä yleensä käytän tässä näin, tietysti pieni muutoksia voi tehdä, on se, että sitten mä voin lisätä sinne esimerkiksi kommentin tohon kohtaan, se näkyy muille saman tien. Se mikä iso ero tässä, niin kaiken maailman muiden alustojen Word Viewereihin ja muihin on se, että tää ei riko tässä puhelimessa sitä, mitä se ei osaa näyttää, kun sä tallennat sen takaisin SharePointiin, tai jos oot old schooler, niin lähetät sähköpostiliitteen, jota nyt en suosittele, voi tehdä. Niin se kun avataan sitten siellä isossa PC:ssä, niin se ei ole mennyt rikki. Eikä oikeasti teidän liikkuvat työntekijät voi olla osana liikkeessä ollessa. Ja tämä on äärettömän tärkeä tämä, siis Office, niin parhaimmat testimonialaiset, niin ihmiset on iloisimpia, PK-yrittäjät, jotka päivänä, tuolla on putkimies, joka säätää kaikkea mahdollista, niin se illalla hakkaa PC:llä niitä juttuja. Nyt sillä on puhelin taskussa, jolla saa ne kaiken maailman liitteet auki, ja pystyy niihin nopeasti vastaamaan esimerkiksi tarjouspyyntöihin, korjata jonkun summan, tuntiluvun sinne ja niin edespäin. Et tästä on todella paljon pidetty. Toinen, joka tällä hetkellä myy kuin Siimaa, on Office 365, jossa sä saat kaikki suoraan pilvestä. Ja Office 365 asentaminen tähän puhelimeen on se, että sä menet Officeen tänne näin, ja sä lisäät tänne uuden tilin. Tuo oli SharePointia varten. Sorry. Ensimmäisen kerran, jos sulla on ikinä käytetty Office 365, tässä lukee Office 365, sä klikkaat sitä, annat sen sun sähköpostin osoitteen salasan, sen jälkeen se konfiguroi sähköpostin, SharePointin ja ehdottaa sulle, että laitetaan linkki, josta pääsemmekin aasinsillan kautta linkkiin. Eli olen latannut tähän puhelimeen linkin. Link on siis erillinen sovellus. Meidän linkkiporukat on vähän laiskan pulskeet jalliin. Ne ei saanut sitä valmiiksi silloin, kun tämä shippasi tämä Mango, jolloin se on erillisen sovelluksen nyt tässä näin 2010.
Tässä on yksi ihan killeri ominaisuus. Mä toivon, että mä saan sen nyt toimimaan. Meillä on verkkoa, tässä mä oon ihan oikeassa 3G-verkossa nyt kiinni. Niin kun mä käynnistän tämän, se päivittää nyt yhteyttä, ottaa meidän ihan normaali Microsoftin Lynx-serveri, se menee turvallisesti sinne SSL:n yli. Mä oon tällä hetkellä varattu, out of office näkyy tossa noin. Tää näkyy kaikki mun ryhmät niin kuin PC-säkin, ei ole yhtään vastaamattomia keskusteluja. Mutta jos mä menenkin kalenteriin. Mun kalenteri, ja tässä kalenterissa mulla on kaikenlaisia juttuja. Mä näen sen ohjelmanäkymän tai mä näen päivänäkymän. Ja mulla on useita kalenteria liitetty tähän. Tää on muuten niin helppoa, että tossa on esimerkiksi mun vaimon ja mun kalenteri. Et nyt se näkyy, nyt se ei näy. Nyt se näkyy, nyt ei se näy. Nyt se näkyy, nyt ei se näy. Ja voi valita jopa värinkin, jos vaimo tuntuu tänään ruskealta, niin se näkyy ruskealla siinä. Eli sä voit valita kaikki nämä tilit, missä on kalenteri tai useampia kalenteria samalla tilillä, että ne näkyy sulla tässä. Ja sit Facebook-spämmiltä säästyy sillä, että näytät vain ne Facebook-tapahtumat, johon olet vastannut, koska tätä spämmiäkin alkaa tulla. Niin mennään tähän mun kalenteriin tälle päivälle. Sä näette, että täällä on tällainen tossa noin Windows Phone-yrityskäytössä online-kokous. Ja tämähän on tullut Lynkistä tämä kutsu. Join online meeting, klikkaa tosta. Nyt kun mä klikkaan, tapahtuu ihan sama kuin PC:ssä. Käynnistetään selain. Tässä on muuten IE9, sama kuin PC:ssä. Se ottaa yhteyden meidän Microsoftin ulospäin näkyvää Lynkki-serveriä. Käynnistää Lynkin puhelimessa. Paikannetaan neuvottelun tietoja, se katsoo, että tämä neuvottelu on olemassa. Tässä menee vähän aikaa, mutta kun... ja sitten sen jälkeen, mitä tapahtuu? Mitä siellä lukee? Katsotaan, että se toi, jos se toimii. Täällä on niin paljon puhelimia täällä näin. Kokeilla, ei toiminut. Näitte siinä vilahti, soitetaan puhelinnumeroon. Eli käytännössä, mitä se teki tuossa noin, jos olisi vähän vähemmän pätkivä yhteys, se toi mun puhelin soi. Eli se Lynkki-serveri soittaa sieltä mulle tähän puhelimeen. Ihan normaalisti 3G:n yli ei ole mikään VoIP-puhelin, mutta mun ei tarvi hakata yhtä ainutta salasanaa, PIN code ja niin edespäin tähän näin. Vaan pelkästään se että mä menen kalenteriin, painan siitä kalenterikutsusta, tähän näkyy, toimii ihan samalla tavalla PC:ssäkin. Mutta nyt se toimii myös puhelimessa, mä painan vaan sitä linkkiä. Tuosta noin, se ottaa sen yhteen. Tuossa menee kaikki salasanat siinä linkissä ja PIN-koodit ja muu, niin sen jälkeen se soittaa mulle. Eli nyt kun te pidätte mun kanssa palaveria, teillä on Lynkki mukana, niin te voitte tehdä tämän saman omassa puhelimessa ja dadaa, Microsoftin Lynk-serveri soittaa teille, jolloin te ette maksa sitä puhelinmaksuakaan. Koska tämä on vaan meidän serverin ominaisuus, että me tuetaan tätä näin. Niin edespäin. Mitäs meillä oli vielä käymättä? Mennäänkö... Koska tämä toimi ihan loistavasti äsken. Eikö meillä ole monilähdekalenteri käytiin? Monilähdekalenteri käytiin. Mennään sitten katsoa sinne. Kadonneen puhelimen metsästä. Siinä on hyvä. Me käytiin jo tuolla piipahtamassa siellä livessä. Eli puhelin aktivoidaan live-tunnuksella. Ja sä pääset windowsphone.fiin kautta tai live.fiin kautta. Sanat sun tunnukset, sä näet sun puhelimen. Tässä näkyy tämä mun puhelin. Tuossa näkyy kaikki ohjelmat, mitkä mä oon joskus asentanut siihen. Sä voit tästä ne klikata uudestaan sinne ja niin edespäin. Ja mun muu persoonatieto, mun billing-informaatio, mitkä on mun tagit. Tämä on mun laite. Sitä on tämän ystävällinen näppäin kuin Find My Phone. Mä klikkaan sitä ja se tulostaa kartan ja missä mä oon viimeksi käynyt puhelinta päivittämässä. Mistä se haki tämän tiedon? Itse asiassa teknisesti se siinä vaiheessa, kun se menee päivittämään sun live-sähköpostia tai jotain live-tekemisiä, niin samalla se on laittaa, jos sä oot antanut luvan, niin sun noi tiedot. Ja ne tiedot löytyy tästä puhelimesta, mitä tuossa äsken sanottiin, niin asetukset. Täällä on sijainti käytössä, tää pitää olla tietysti päällä. Täällä on paikanna puhelin. Niin kun sä lähdet laittamaan tänne nämä täpät päälle, mitkä oletuksena on päälle, muodosta yhteys näihin toimintoihin nopein, tallenna sijainti niin parin tunnin välein, vaikka et sä synkkaiskaan. Eli nämä jos on päällä. Mutta tietysti nämä vie enemmän akkua, koska tuossa paikannustilanteessa me nostetaan radiopiiriä ja GPS-piiriä ylös. Jos me ei saa GPS-fiksiä, eli meillä ei olla sisätiloissa, katsotaan onko VLANia, jonka sijainti me tunnistetaan, jos ei ole sitä, niin tehdään verkkopaikannus. Eli se on niin kuin fallback
jotka GPS on tarkin, VLAN toiseksi tarkin ja sen jälkeen noin verkkopaikannus. Ja nämä on kaikille kehittäjillekin suoraan nämä apit käytössä. Noin kun laittaa päälle, niin se puhelin löytyy huomenna aamulla tämän illan jälkeen. Suosittelen. No mitäs meillä, kun sitten joskus käy harvemmin, mutta ei mullekaan käynyt eläessäni kovin monta kertaa, puhelin häviää. Tuo paikantaminen auttaa, mutta tietysti sitten se toinen asia on se, että sillä puhelimella voi tehdä muita juttuja. Eli tuossa ylälaajasta te näette, me voi laittaa sen puhelimen soimaan, lukita sen tai kokonaan tyhjentää. Ja itse asiassa tämä puhelimen soimaan laittaminen on eniten mun käyttämä toiminta. Kun se puhelin on jossain hävinnyt, vähän kuin auton avaimet, se on sohvan tyynyjen välissä. Vaikka se olisi äänettömällä yön jäljiltä ja niin edespäin, kun painan tästä ring, niin se lähettää mulle binääritekstiviestin tuohon puhelimeen, Microsoftin maksaa, olkaa hyvä, käyttäkää. Eikä toimii siis myös ulkomailla ilman datayhteyttä. Ja tämä puhelin alkaa piippaa. Tämä piippaa tästä hälytysääntä, vaikka tämä oli äänettömällä. Ja se minuutin meuhkaa tässä näin, minuutin se meuhkaa, että se ennen kuin se sitten, että sä voit sen löytää sen sieltä, minne se sitten on mennytkin. Mut olen käyttänyt tätä toimintoa useamman kerran. Tuliko se oikeasti vastaus, että se tietää, että se oikeasti soi jossain? Joo. Se kuittaa sen. Se pystyy kuittaamaan sen takaisin. Sama tapahtuu Erasella, mutta me Erasemmin luvattiin, tämä tyhjentäminen luvattiin näyttää sitten Outlookista. Samalla tavalla toimii Office 365, eli kun mennään Outlook Web Accessiin, valitaan täältä asetukset ja sen jälkeen on puhelin. Ja tässä näette kaikki puhelimet, mitkä mä oon synkannut mun Outlook-tilin kanssa. Näitä saa olla maksimissaan 10. Te saatte sähköpostiviestin itsellenne sille tilille, että jos se tulee täyteen. Mutta se ei hirveästi lämmitä siinä vaiheessa, kun sä sitä 11 demopuhelinta konfaat ja ihmettelet Apina Rival messukeskuksessa aamuilla 2 aikaa, miksi tää ei synkkaa. Koska sä et pääse sähköpostiin lukemaan sitä. Mutta sen 10 on, ja tästä niitä voi poistaa tuosta suoraan klikkaamalla. Ja täällä on ihan samalta on nyt Wipe Device. Mä klikkaan Wipe Device. Ootko varma? Yes. Ja nyt lähtee samalla tavalla pyyntö puhelimelle, johon puhelin pyrkii kuittaamaan takaisinpäin sulle, jos mahdollista vaan, että nyt seuraavaksi aion suorittaa tyhjennän itseni toiminnon, joka on ihan sama toiminto, jossa meet noin puhelimessa valitsemaan täällä näin asetukset, tietoja, palata puhelimen oletusasetukset. Niin tuossa ajetaan se sama, eli se tyhjentää sen puhelimen siihen tehdasasetukseen. Ole hyvä. Pystyykö sen siitä puhelimesta jollakin tavalla estämään sitä? Ei. Joo. Se on niin kuin seppuku. Ja meillä Microsoftilla tietoturvaohjeistus sanoo niin, että kun Paanasen Akan poika unohtaa kännipäissä aamulla sen aamuyöstä taksiin sen puhelimen ja huomaa sen, niin se ei soita siitä mihinkään Microsoftin securityön. Ensimmäisenä se vonkaa päästä sisään tuohon selaimen ääreen, menee tänne ja tyhjentää sen puhelimen. Ja sen jälkeen ottaa yhteyttä meidän securityön, että sorry, punoisin sen puhelimen. Ja ne kysyy multa ensimmäisenä, oletko itse tyhjentänyt sen? Koska sinä olet ensimmäinen, joka huomaa, että se puhelin, ja sulla on mahdollisuus mistä tahansa koneesta, laajatunnuksella, webbaarista tai toi kaverin selaimelta tyhjentää se, jolloin meillä on ohjeistettu se niin. Sen jälkeen mä alan vasta itkemään, että nyt se puhelin hävisi. Sen pitää ensimmäisen tyhjentää. Ja puhelimissa on totta kai sitä poliisilla pakotettu se, että se menee lukkoon tietyn ajan päästä. Ja tähän sellainen vinkki, että kun teillä on se ase nyt tässä Mangossa, eli 7.5, niin täällä on tämä lukitseminen, niin tännehän tuli nyt se uusi jossa sä voit valita tänne, että kuinka usein sitä salasanaa vaaditaan. Se poliisilla määritellään itse asiassa se, että mikä on se maksimiaika. Sä voit sitä muuttaa, jos sä haluat. Hyvä. Mulla ei oikeastaan tässä vaiheessa ollut hirveästi tämän enempää, meidän aika rientää. Mulla haluan muistuttaa, että tässä on kaikkea hauskaakin. Täältä tietysti löytyy sitten Xbox Livet ja niin edespäin, ja täältä löytyy se sun avatarit, ja sä voit kutsua kavereita pelaamaan, ja laittaa musa soimaan vielä. Niin. Mikäs oli sun mielestä nyt paras kysely? Aha, sieltä, joo. Miten se sähköpotimies tässä PDF-tauti? Joo, sano uista. Sähköpulkkimies, kun se avaa niitä faileja, niin saat se PDF. Joo, eli lyhyt vastaus pitkään konspektiin on se, että puhelimella sä et saa mitään muuta auti muuta kuin niitä tiedostomuotoja, joita Microsoft on antanut luvan tukea, piste. Ja PDF, niin mitä sä teet, niin sä meet Marketplacea ja lataat Adobe Readerin sieltä, jonka jälkeen tämä Adobe Reader on siitä poikkeuksellinen softa, että se lisää sitten .pdf, me ollaan Veijo Adobelle lupa tehdä se lisää .pdf sen jälkeen niihin tiedostoihin, millä sä saat auki
voit avata puhelimesta. Puhelimelle ei voi tehdä mitään sellaisille tiedostoille, mitä se ei tue. Ja sitten virustorjunnasta. Windows Phone puhelimelle ei ole virustorjuntaa, koska on täysin mahdotonta kirjoittaa virusta arkkitehtuurisesti silleen, että se pääsisi natiivikoodiin käsiksi, jolloin se virustorjuntaohjelmakin torjuisi vain itseään. Kaikki failit, kaikki softa menee marketplacein kautta, ne on sertifioitu. Me voidaan, jos me nähdään, että joku tekee jotain hassua, onnistuu tekemään jotain hassua, me otetaan avaimet pois, sen jälkeen se softa ei käynnisty enää missään Windows Phone puhelimessa. Ja niin edespäin. Eli tämä on täysin tietoturvallinen. Meillä on todella tietoturvallinen laite tässä näin käsissä. Ole hyvä. Kryptaus. On mahdollista kryptata sovelluksen sisällä kaikki tieto. Sä voit käyttää IRM, eli Information Rights Management, jolla sä kryptaat vahvasti sähköpostit ja kaikki Office-tiedostot. Ja mitäs muuta kryptauksesta? Tietysti kaikki liikenne on SSL-salattua. Onko koko keskusmuistin kryptausta? Ei ole, koska se, että kryptataan kaikki kuvat ja muut tällaiset näin. Kun meillä ei ole hardis kryptausta, niin se vie niin paljon akkua ja hidastaa tuota puhelinta. Eli muutenkin niin ohjeistetaan siihen, että jos sulla on, jos katsotaan niin normaali keissi, että sulla on todella bisneskriittistä dataa ja sä lähetät sitä niitä dokumentteja, niin on parempi määritellä, ketkä sen dokumentin saa avattua, kuin se, että kryptataan koko puhelimen sisältä. Mutta katsotaan, mitä tulevaisuudessa tulee. Siellä. Onko puhelimessa oleva loppisella niin mahdollisuus muokata myös vanhassa muodossa olevia veri-dokkareita? Nyt heit pahan. Se, oliko se 2007 asti vai? Eli vaatii käytännössä jo XML. Joo, koska se käyttää sitä nimenomaan, se käyttää nimenomaan sitä XML siihen, että se ei rikos siellä. Niin. Taisi olla 2007. Hyvä. Onko pitää suunnitelmia? ERP-tuotteiden Ingra, prrhana, kun mä en oikein tiedä, mun Dynamics ERM mulla on natiiviklienttina, ja nämä tuoteryhmät ei ole hirveästi, tää on ilmaisladattavista, että niin, Navikka tai Aksi, sieltä ne säätää tällä hetkellä, mä en tiedä, pitää meidän Navikka-VR-et kysyä, tuleeko HTML5 käyttöliittymiä siihen, koska meillä on nyt nopea ja hyvä HTML5-selain näissä, että sori, tohon mä en pysty vastaamaan, hyvä kysymys, mutta onko se voi erityis syy, että Nokian Lumiassa, niin kameras puuttuu se vakaaja? Kysymys oli, no, joku erityinen syy, että Nokian Lumiasta puuttuu, meidät sä optinen vakaaja. Ei vaan siis siellä on se softavalinta on, että kun se on taas sitten Samsungin Windows-puhelimessa. Nämä on sellaisia asioita, että kun tässä Windows Phone ekosysteemissä päätelaiten valmistajalla on mahdollista innovoida asioissa, niin toiset toteuttaa toisiin. Ja sitten jos pitää muistaa se, että laite valmistaa. Kun on softaa, niin niitä pystyy päivittämään, että kaikki tekee kaikenlaista. Nokiassa on sen verran iso toi aukko, että siinä saa käsi vähän täristäkin, että kuva on vielä. No. Huomenna aamulla katsotaan, niin siellä ei kukaan saatettu niillä täriseville käsillä. Meillä on se Lumia tai Omnia tuplavia. Mutta hyvä kysymys, seuraava. Miten nuo materiaalit on testattu? Yrityspuhelin, kun se ei ole niin sanotusti oma puhelin, joo. Niin miten hyvin sitä ihmiset pitää sitä huolta? Toihan on valmistajakohtainen, että tämä Nokian Lumian 800 on polykarbonaattia, eli umpivalettu, kestää kokemuksen mukaan, pudottaa kyllä aika hyvin, ja sitten jos siihen tulee skraadeja, niin tuollaisella ihan hieno santapaperilla sen voi hiot, ja siinä ei näy mitään, kun se on läpi. Toi on totta, siis mulla on hardcore käyttöä tuolla puhelimella harrastusten takia. Toi 800 on kestävä puhelin. Se, mitä mikään noista puhelimista ei kestä, niin kuin meidän puhelimista, kukaan ei ole tehnyt mitään IP44 kautta muu, eli kosteus. Ja tämä niin kuin se, että kun nyt siinä on se sports tracker, niin laittakaa se minikrippu sinne, kun lähdette hölkkäämään. Se hiki tekee kauheita järkeä. Tai mulla, niin kuin mä oon rannalla, niin suolapärskeet, niin nimimerkki pari puhelinta tuhonnut. Pakkasessa niin kaveri teki testin, se laittoi iPhonein, Galaxy S2 ja Lumia 800 pakastimeen 3 tunnissa. Otti ne ulos sieltä, niin ainoa, joka heräs henki oli käytettävissä, niin oli Lumia 800. En tiedä, testatkaa itse. Koska me testattiin. Siellä, otetaan tästä näin välillä. Joo. Kontaktitietojen käsittelyä, tämä me palkitaan. Mä oon päättänyt. Tää oli niin hyvä kysymys. Okay. Koska tähän mun vastaus on se, että se ei onnistu. Koska Jenkeissä, siis oikeesti meidän Redmondin väki, niin ei ne niinku tajunnut, me eurooppalaiset ollaan niinku tosi insiä. Ja varsinkin te olette Nokiassa alusta asti tottunut siihen, että voitte lähettää kontaktitietoja SMS.
Mä sanon tähän näin, koska täällä on, onko täällä nokialaisia huoneessa, että mä paljasta mitään, niin, niin tota, they are working on that. Mutta se on, sit, mun mielestä siitä, siitä mainitaan se lumia. Tää oli viimeinen kysymys, hyvä, palkitaan se. Koska sait niin sanotusti kiinni kintut jalassa. Eikö se olisit kintussa? On. Okei. Tota, muille kiitoksia. Hyvälle, meillä tuli aika täyteen nyt. Hyvälle kysyjälle Nokia lupas lahjoittaa firmalle koekäyttöön aivan uunituoreen Lumia 800. No, kiitoksia. Näin, onneksi. Ja tulkaa käymään tuolla alakerran Windows Phone Plaza. Siellä on Nokia, muut kumppanit ja ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa ja hauskaa iltaa.